Word serve as I serve my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks and the world might move. Time stops with a girl like you. First high word. Ciao, meikäläinen. Toivottavasti teillä on ollut ihan mahtava päivä. Tänään me pelataan vähän Skywarsia. Skywarsia Mindplexin huijausserverillä, a.k.a. Hypixel. Mä en tiedä mikä toi aloitus oli, mutta sillä ei ollut oikeastaan mitään tarkoitusta kyseisellä aloituksella. Kyllä, näin minä sen tarkoitan. What? Siis ei ollut tarkoitus, mutta näin mä sen tarkoitan. Hei, loogisuuden osamäärä alle 3 miljoonaa miinusta. Se on alle miinuksen luun, joten se on aika perseistä kyllä. To be honest. Could you not? Ah, okay. No, bleh. Rip. Rip indeed, bitch. Jaha, se on tällainen ehkä. Niin, ei muuten lopeta bombista. Nice! Me saatte se alas. Mä ylpeit tästä. Blindness. Blindness. Speed loppu itseasiassa nytten. Mä oon poisoni, voi paska. Voi paska. Mä oon kyllä hyvä näissä potioneissa. Mä katsoin, että se oli, olis ollut speedi. Tää kyllä kovin nopea joo. To be honest. Ees kyllä pitää heittää sitä regeneisi yhdessä vaiheessa, koska mä olisin kyllä ehkä tarvinnut sitä, mutta se ei olisi ollut niin välttämätön kuin tässä tilanteessa, jos mä menen midiin. Niin mä oon ihan pirulovi. Et joo. Okei. Okay. Okay. Good game. Nähdään toisen matsin parissa, vedetään ehkä jopa 4 ja joo. Ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin. Mun pingi on jotenkin aika korkea kyllä Hypixeliin. Tai itse asiassa aika matala Hypixeliin. Mut mulla on oikeesti hyvä netti. Mä en tiedä miksi on sit näin korkea. Ehkä tää ei oo niinku ihan EU-serveri kuitenkaan tää Hypixeli. Mulla on jotenkin semmonen kutin ympärsäs. Tälleen. Mutta tota joo. Jos se ei ole suomalainen, niin no okei, ei se kai suomalainen on Hypixel, eli herranjumala, ja se suomalainen voi olla, jos se EU:ssa on. Mutta... Tai no... Who knows? Kellään ei ole nenää, niin who knows without a nose. Gotcha! Mitä se teki lämää? Mä pelin Justin Sharp 2. Mä voisin muuten tehdä. Sick play, dude. Heittäis toi tohon. Katsotaan, että se ei tuu. Se on tossa. Okei, pystytään täällä. Mennään tohon ylös. Päin. Oh nice, saatiin sekin alas. Sitten me saatiin vähän lisää arroita. Eli meillä on power 1 ja 2 kappaletta. Fuck. Toivottavasti otettu vappari lisää. Okei, me ei päästä tosta mitenkään, jos me heitetään tohon noita. Tuossa on tollain noin. Sitten mennään aika nopeakin. Ei mennä päästä midi, jos mennään aika nopea. Koska me ei tää lumipallottele takaisinpäin koko ajan sitten. Ja sitten me ei päästä enää ikinä midi. Ja sitten lohikärme tulee ja syö mun... Jeesuksen ESN. What? Syö mun Jeesuksen ESN, okei. Okay. Mä saatiin aika hyvin kyllä PR:lle, joka on tosi hyvä mulle. Koska mä tarvitsen niitä aika paljon aina. Koska mulla on aina se vaara, että mä putoon. On, niin kuin, ainahan kaikilla on se vaara, että se putoo, mutta niin kuin, mun on yli suuri se vaara, että putoo. Nice. Nice, saati pärlattua sinne. Nice. Pruttu IV, pruttu 3. Otetaan pruttu IV mieluummin. Pruttu 2 pysytään. Regeni. Otetaan tohon. Nice. Nyt meillä on aika hyvää. Staffi. Mä en viittaa alkaa noita turhaa noita blokkeja käyttää, kun mulla on perleja. Ja tää osuu johonkin. Se on aika hyvin. Aha, tää oli tosi hyvä peli. Taas, totta tosiaan. Nähdään vielä ehkä 3. ja 4. matsin parissa, mutta joo, se olisi ciao.
Ciao ja tervetuloa kolmannen matchin pariin, totta tosiaan, ja katsotaan mitä tästä tulee. Joo. On semmonen pieni kuitenkin, että joku on tulossa. Tänne. Voidaan ottaa näkkiä kaikki. Ja sit voidaan katsoa äkkiä tulossa. Okei, kuka ei tulossa? Mennään me äkkiä. Tulutaan tuon Aleksin saarelle. En tiedä osaako Aleksi pelata, mutta ei tästä riskeä, että se osaa. Okei, to be honest, se olisi voinut osata vielä tavalla. Mutta se on kusitus. Oho, pingi vähän nousi. En tiedä nousko sen vai mun, mutta jomman kumma ja paljon. Ja kumpikaan ei varmaan näyttänyt sitä, en ainakaan minä näyttänyt. Ja se ei varmaan näyttänyt siitä yhtään enempää, kun se nousi pingi niin korkeaksi, että ei pystynyt fightata tai se kuoli mulle. Mutta joo. Katsoa vähän tuota pingin loukoon, kun se on korkein. Mutta tässä on midissä chestejä. Mä epäilen hyvin paljon, että mä oon otettu. Noin. Ah, nice. Ei oo otettu. Kyllä. Tosi hyvä mulla. Laittaa noin toi noin. Sitten mennään tosta, otetaan toi, lähdetään pois täältä midistä. Se ei mennä olla täällä. AKA me ei tarvi olla täällä. AKA me mennään killstealanne. AKA minne se kuoli. Lol. Näkki tol. Koska mä en halua välttämättä hypätä, koska mä oon se voinut pussattu. Koska minä. Noin. Noin. Että speedi tohon ja ottaa toinen speedi tohon valmiiksi. Ja meillä on kolme pääarilla vielä. Ja me ei tarvita varmaan sen enempääkään. Jos ei tää jantteri nyt ollut tällainen. No moi. Okei, mä sain siihen epirumasta komboaloitusta. Yeah. Yeah. Missä vitsi sitä edetään? Toi oli niin lähellä. Mä olen vaan pelleille tos. GG. Nähdään vielä neljännen matsi parissa, joo. Ciao, meikälä nöits. Ja tervetuloa neljännen matsin pariin. Tää on mennyt niin hyvin. Mä kuvasin kaikki muut putkeen, paitsi tän viimeisen. Koska tässä on nyt kustu pari peliä, mut ihan sama. Ne on kustu silleen, että mä oon vaan mennyt kulloa ja sit on pudottunut, mutta ihan sama. Nyt tuskin ajattelin ottaa semmoista mahdollisuutta, että niin tapahtuu. Ottaa semmoista mahdollisuutta. Wow. Okei, okay, nice. Neloseen. Joo, nyt on hyvä spotis. Älä osu mihinkään, nice. Huhhuh. Mä meinasin just pusta tossa, niin kuin mä sanoin. Tuntuu pudota tuo aika monta kertaa. Mä jostain syystä omasta pukaan tuosta. Mut joo. Okei, nice. Oh. What? Clutch barrelit. Clutch barrelit. Katsotaan sneakata aina. Karma is a bitch. Pff, oikeesti. Lola, kaksi clutch pearlia tässä matsissa. Siis, what? Clutchit on real. At the moment. Joo. Mä nyt kauheasti näitä palleroita haluaisi tuhota. Tai voiko mä saa toisenkin? Näh. Mattistan, bro. Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että täällä olisi joku. Mulla vaan lisääntyy noin pearlit koko ajan. Jotenkin, en tiedä. No, jäsa. Itva tulee lisää koko ajan. Mä en oo tätä paikkaa. Pystyn takia, mitä tolle mennessä tapahtuu.
Nice! Clutch Pearl Pearls FTV. Tää oli tosi hyvä peli. Löydettiin niin monta Clutch Pearlia tässä, että huhhuh. Joo. No mutta kiitos kun katsoitte tän kokonaan videon tänne asti. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Ja mulla ei oikeastaan ollut muuta tälle videolle. Se olisi seuraava video asti. Ciao!